Esitämme EU-lipun polton voimakkaana tahtona erota Euroopan unionista. EUn kritisointi ja sen kehittäminen eivät riitä, vaan EUsta tulee erota. Tämä siksi, että ensinnäkin Suomi on menettänyt sen myötä itsenäisyytensä. EU on kehittynyt byrokraattiseksi demokraattisen valvonnan ulottumattomaksi superneuvostoliitoksi, jota hallitsee tietynlainen eliitti. Suuryritykset hallitsevat komission asiantuntijaryhmiä uudistuslupauksesta huolimatta. Euroopan komissio ei ole demokraattisesti valittu elin. EUn komission valta on suurempi kuin Euroopan parlamentilla. EUn perussopimukset siirtävät hegemoniaa EUn toimielimille ja direktiivien määräysvalta ja oikeudet menevät kansallisten itsemääräämisoikeuden ja valtiollisen itsenäisyyden yläpuolelle. Valtaosa päätöksistä tehdään siis ulkomailla. Niinpä Euroopan unioni on globaalin pankkirieliitin ja talousjättien diktatuuri, jossa ei välitetä vähääkään pienten jäsenmaisten hyvinvoinnista. Suurpääoman ja rahan valta ratkaisee kaiken. Miksi EU-jäsenyys kirjattiin Suomen perustuslakiin? Sitä ei olisi vaatinut edes Euroopan unioni. Se oli suorastaan laiton teko, jolla luotiin perusta Suomen sitoutumiselle EUn liittovaltion kehitykseen. Suomi liitettiin Euroopan unioniin perustuslain vastaisesti. Vuonna 1994 Suomi kytkettiin Euroopan unioniin jäseneksi neuvoa antavan kansanäänestyksen perusteella. EUn liittyminen olisi vaatinut Suomen perustuslain muuttamista 5/6 enemmistöllä. Tämä siksi, että ilman kahta käsittelyä sekä välillä pidettäviä vaaleja perustuslain muuttaminen edellyttää asian kiireelliseksi julistamisen 83,3% enemmistöllä. Suomella on jo voimassa oleva etäsopimus, joka takaa yhtäläiset oikeudet kuin EU. Suomi ei siis tarvitse EU-jäsenyyttä.